Olka tarjoaa vertaistukea sairaaloissa. Itse törmäsin tähän 4 vuotta sitten ollessani syöpähoidoissa. Erittäin huonossa kunnossa, pää täynnä kysymyksiä ja sydänahdistusta. Hei, olen vertaistukihenkilö Jukka. Voiko olla avuksi? Kyllä. Olkan vapaaehtoistyöntekijä oli aulassa syöpäklinikalla ja sain purkaa hänelle sydäntä. Ajatelkaa, että siitä on jo monta vuotta ja edelleen muistan sen kuin eilisen päivän. Sai puhua täysin tuntemattomalle, mutta asiaa tuntevalle ihmiselle. Älä jää yksin. Tukea on tarjolla.